Shut up. Mä miltä nyt tuntuu? Aika paha lumimyrsky tuli, mut vielä ihan hyvä fiilis. Uusi työrni. Joo, että muutenhan menee ihan hyvin ja tämmöstä pientä nikkaruuntia, mut vähän nälkä on, mut saattaa tuo teltta olla niin ruma, ettei saada kyllä tänään ruokaa ollenkaan, että ollaan nälissä sitten. Toivottavasti teltta pysyy yöllä pystyssä, ettei kastata ihan täysin, toivottavasti saatais jotain syödäkin vielä. Joo, aika hyvät näyttää noin Hesen hampparit tossa ihan vieressä. Oi vitsi. Joo, toivottavasti ei tuule 20 metrin sekunnissa, koska meidän teltta on sit. No. Nyt 15 sekkaa ja se oli? Ihan hyviä, ei täällä mitään pohjoja yes, meitä tai... Kipinävuorot, 4 henkilöä. Voit kuvitella. Kyllä. Moikka! Moi!